No se nostaa aika monenlainen ihminen, että tuossa vastikään oli tämä Auto 2016 -näyttely, missä meillä oli Suomessa ensimmäistä kertaa nämä autot nähtävänä ja todella positiivinen vastaanotto. Asiakkaita oli ihan laidasta laitaan. Siellä on sellaisia ihmisiä, jotka tarvii 7 paikkaista perheautoa ja sitten on myöskin sellaisia ihmisiä, jotka tällä hetkellä ehkä ajaa tämmöisellä alla premium-luokan autolla ja haluaa nyt vaihtaa tuohon tilavaan uuteen kodin. Kyllä uskoisin, tässä on ihan selvästi asiakkaat on ollut niin kiinnostuneita tuolla Auto 2016 -näyttelyssä, että siellä tultiin katsomaan sitä autoa, jotta sen voi ostaa, että kaukaisimmat vieraat oli Oulusta tullut ihan nimenomaan autoa katsomaan, niin meillä varmasti alkaa kauppa käymään, mutta sitten maalis-huhtikuun vaihteessa, aprillipäivä osuu siihen, niin siinä viikonloppuna lanseerataan ja silloin meillä on sitten kaikissa liikkeissä tuo auto koeajettavana. Sitä on vähän vaikea arvioida, että tavoitteet on siellä korkeat, mutta jos sanotaan, että me tavoitellaan sitä, että tämmöisenä normivuonna, että ollaan koko vuoden myynnissä, niin silloin se on noin 1000, riippuu vähän, että 1000 tai 1000 huitteella tai 1000 päälle jonkun verran. Se on meidän tavoite. No meillä on tällä hetkellä tiedossa hintahaarukka, eli lopullisia hintoja tosiaan ei ole sovittu vielä. Nämä alkaa hinnat tuolta 30 000 eurosta ja sitten kun mennään sinne malliston huipulle, että on 2-litrainen TDI, jossa on neliveto ja automaatti, niin silloin puhutaan semmoisesta noin 50 000 euron autosta, eli se on se hintaskaala, mitä siellä on. No nythän meillä on ollut tässä jo muutama vuoden toi Skoda Yeti, joka on sitten vähän pienemmän kokoluokan katumaasturi ja sen on tarkoitus tässä sitten tulevaisuudessa uusiutua, eli sieltä tulee seuraava sukupolvi. Eli silloin meillä on kaksi tätä uutta ehkä tässä on Skoda viitannut aika paljon siihen, että tämä muotokieli, joka tulee olemaan yhteinen sitten näihin tuleviin kaikkiin katumaastureihin ja crossovereihin, niin sen on startannut tämä Kodiaq ja tuleva Yeti on sitten siinä mukana ja sitten on suunnitteilla vielä sitten vähän pienemmän kokoluokan katumaasturia.